like I'm running and I'm feeling like I gotta get away, get away, get away. Better know that I don't and I won't ever stop, cause you know I gotta win every day. See, they really, really wanna pop me. Just know that you will never flop me. And I know that I gotta be a little cocky. You ain't never gonna stop me. Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away, get away, get away. Better know that I don't and I won't ever stop, cause you know I gotta win every day. See, they really, really wanna pop me. Just know that you will never flop me. And I know that I gotta be a little cocky. You ain't never gonna stop me. And I be doing it to death and now I move a little foul. Nigga better call a rap and everybody know my style. Niggas know that I'm the best when it comes. And I be doing it to death and now I move a little foul. Nigga better call a rap and everybody know my style. Niggas know that I'm the best when it comes. And I be doing it to death and now I move a little foul. Nigga better call a rap and everybody know my style. Niggas know that I'm the best when it comes. And I be doing it to death and now I move a little foul. Nigga better call a rap and everybody know my style. Niggas know that I'm the best when it comes. Doing this and I be banging on my chest and I'm banging the east and I'm banging in the west and I... Terve! Eli mä oon Miki täältä Kultahammaslaakso-Karaken edustuksesta. Toimitaan tässä Hessun kanssa pääosin kahdestaan, että sit tässä on mukana muita kylän kloppeja, kun ne aina kerkiää. Ja tilanne lähti siitä päälle, että kesä oli 2014, tuli vastaan semmonen hyvän näköinen 200 SX S13 ja sitä lähdettiin samalta istuvalta sitten kattoon. Ei mitään muuta kuin kovaa kyytiä konetta ylös ja katsottiin mitä se oli syönyt ja saatiin se sitten siitä naposteltua nopeasti vielä kasaan ja päästiin sille sitten ajeleenkin. Sitten nyt on käynyt vähän kaiken näköistä sen jälkeen. On tapahtunut isompia ja vähän pienempiä asioita sen auton kanssa. Siitä se niinku periaatteessa lähti tää autoharrastus niinku uudelle tasolle, vaikka ei itse ollut vielä 18, mutta siitä silloin aloitettiin. Se oli hyvä semmonen projekti, pääsin itse vähän tekemään moottoria ja pääsi tähän Nissaneitten makuun, että siitä on nyt jatkettu sitä rataa sitten. Öljyä. No vittu. Äijällä voi otaa kansipahvi. Otakaa nyt rättiä vittu. Do you really wanna know what's next? Let's go. See the way we on it and we all up in the race, and you know we gotta gonna try to keep up with the pace. Do you really wanna know what's next? See the way we on it and we all up in the race, and you what? And to one, and you know we gotta gonna try to keep up with the pace. And we what? And to one, like see the way we on it and we all up in the race, and you what? Ja luin tästä Nitsma-foorumilla, niin Porkko sanoi, että ei saatana ARMeita. Juu, terve, äijä hankannut hanskaa. Terve, sain ne synterillä. Terve. Let's go. Go. No niin, vähän kaikennäköistä on sattunut ja tapahtunut. Ja nyt sitten oli semmonen homma silloin 2014. Leima oli lopuillaan ja korttia ei vielä ollut. Sitä ei sitten enää leimattu. Ajattelin, että jätetään se sitten siihen, että leimaan se just ennen kuin täytän 18 ja saa sitten lähteä tuoreella autolla, missä on hyvä leima ja se toimii. Ja no eihän se nyt näin sitten mennyt miten mä sen suunnittelin. Sen tuli pari muuttujaa tuossa viikkoa aikaisemmin, kun olin täyttämässä 18. No laakerithan sieltä meni samalla lailla kuin multa päästään. Moottoriosat saatiin koneistamolta, menikö siihen 3 viikkoa. Osat tuli sitten samaa tahtia. Eli siellä kiertokangen laakerit ja kometikin pahvi ja kaikki tehtiin, putket hoonattiin ja taas oli Nissani, millä pystyi sitten rullaa hyvin, sillä ventiin sitten semmonen pari kuukautta ajeltiin, taisin ajaa sillä 20 000 siinä aikana, et ei paljon kerennyt muuta tekeen kuin ajelee. Nyt taas vähän lisää sitten 2015 vuoden tapahtumissa seuraavaksi. No niin, nyt ollaan sitten jo 2015 ja Nissani on pelittänyt ja ulkokuori ei todellakaan ollut mikään hieno. Oranssit vanteet oli oikein niinku tosi rumat siihen autoon. Sitä en sitten tiedä mikä se idea oli, ne oli valkoiset ennen. No, vaihtelu virkistää. Sitten ajateltiin, että opetetaan nyt tää maalauskin tähän samaan syssyyn. Ei muuta kuin autosta hioo vaan maali pois ja sitten maali päälle. Sati maali päälle, se oli pettymys. Se oli ihan siis todellakin tosi huono pinta. Oli ensimmäinen maalaus, ei se yllättänyt.
pelkkää mandariinia ja sekoitussuhteet meni väärin. Muuten kyllä kaikki oli hyvin. Viikko eteenpäin, auto uudestaan hiottuna ja maalit tilattuna. Sitten seuraavana viikonloppuna vedettiin taas uusi maali siihen. Sitten se saatiin ihan ok kuntoiseksi. Rifti elämä siitä sitten, että kun parisataa heppanen takaveto auto lukko perällä, niin sitten on niin muuttaa ihmisen nuoren miehen mielen niin naiset, että Priimana pintaa sano Vanhanen kun pisti meinaa Vanhan liiton meinaa Nissani. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Mother! no niin, nyt on alkutalvi mennyt. Kevättä on mennyt hyvin. Vaihdettiin suuttimet. Piristettiin hiukan putki uudestaan. Ilman putsari totta kai. Taisi muuten olla jo. Vaihdettiin ahdin siihen. Ja saatiin vähän tietenkin lisää ilmaa. Alkoi nyt menee niin ripsakasti jo. Sitten tuli vastaan, että rupesi nakuttaan loppukierroksilla. Vaihdetaan siihen sitten pakosarja ja tehdään isompi keulakuuleri siihen vakion tilalle. Ja tehtiin iso putket, iso kuuleri, pakosarja, saatiin lämmöt alhaiseksi. Kone ei nakuttanut enää. Seokset oli ihan ok lukemissa koko ajan. Tuli se kesän kohokohta, että nyt sitten jos että käydään nyt penkissä kattoo, miltä se näyttää, että onko siellä voimaa vai mitä siellä sitten on. Ja ei muuta kuin penkkiin ja ekalla polkaisulla sieltä taisi tulla 274. Olin ihan tyytyväinen. Kuitenkin ensimmäinen auto, mitä rakennettiin vähän enemmän kuin vaihtamalla suodatinta, että nyt vaihdettiin jo turbokin. Vähän isompaa. Mutta pistin piruuttani sitten myyntiin, että jos tulisi jotain muuta jännää. Nettiautossa oli sitten 1.15 myynnissä. Se oli semmonen, mikä vähän sykähdytti. Halusi olla erilainen nuori. Jatketaan siitä sitten myöhemmin, mutta tosiaan autoa ei enää oo. Me nähdään taas tovin päästä, kun saadaan kesä tästä rullaan. Niin ei muuta kuin morjentes! This that rap phenomenon, this that rap phenomenon. Phenomenon. Phenomenon.